Nimi. Aleksi Räsänen. Pelipaikka. Hyökkääjä. Aiemmat seurat. Vaajakoski ja JJK. Millä tavoitteen kauteen? Voittaja. Että sua haetaan. No mikä on lempijuoma? Rommikola. No mitä teet vapaa-ajallasi? Pelaan pleikkaria ja ei oikeastaan muuta. No millaisia terveisiä haluaisit lähettää faneille? Peleissä kovaa ääntä ja ei muuta, kovaa ääntä. Ja mitä haluat kysyä seuraavalta haastateltavalta? Mitkä on lempi jalkapallokengät? Sitten vielä bonuskysymys Antonilta. Miten menee? Ihan hyvin, ei tässä. Vähän harmittaa loukkaantuminen, mutta eiköhän se tästä parane. Kiitos haastattelusta.